Yritys nyt on semmonen, että mä olisin parin vuoden päästä niin kovassa kunnossa, että mä pääsisin EM-kisoihin. Se olisi semmonen kyllä nyt tässä pidemmän ajan tavoitteena, mikä mulla on tässä kauden aikana tullut, että EM:iin on päästävä. Ja ensi vuonna on nyt tosiaan ne Pariisin EM-kilpailut. Hyvä muistella mieleen niitä tavoitteita, mitä jahtaa. Ja siitä puheen ollen ensi kesän EM-kisojen tulosrajat julkistettiin. Pariisin EM-kisat peruttiin. Seuraavat EM-kisat on sitten 2 vuoden päästä, että sinne siirtyy se EM-kisatavoite. Vitsi, mäkin haluan päästä tonne arvokisoihin. Varsinkin ne EM-kisat on mulla kovasti tähtäimessä. Rinne uskoo EM-kisojen kynnyksellä potentiaalinsa. Ennen kaikkea ne EM-kisat on mulla semmoinen päätavoitteena. Mä yritän päästä sisään 800 metriä. Toi aika olla sinetöisen mun paikan EM-kisoissa. EM-kisoihin. Mä en kerkeä, koska mun pitää lähteä EM-kisoihin. Älkää missään nimessä ostako mitään uusia lippuja toisiin juniin. Ja edelleen odottelemme tietoa tästä tilanteen ratkeamisesta. Tilanne on nyt se, että tässä oltiin matkalla EM-kisoihin ja tuossa junaan tuli jonkin sortin sähkövika tuossa just ennen Orivettä ja siinä sitten odoteltiin reilu tunti siinä liikkumatta mihinkään, että saataisiko se korjattua ja nyt sitten saatiin. Meillä on onneksi ollaan taas liikkeessä, mutta katsotaan vähän, ei tässä nyt liikaa ole aikaa siihen lentoon lähtöön, että mitenkä sinne keretään. Hyvinhän tässä kerkesi. Meinas alkaa vähän jännittää yhdessä vaiheessa, varsinkin siinä vaiheessa, kun junasta sanottiin vain, että joo, täällä on tämmönen vika, mutta ei tiedetä, että milloin se pystytään saamaan korjattua. Juu, saavuttiin perille ja lähdetään tuossa käymään vielä pienellä vertailulenkillä ja sanotaan näin, että aika hieno tää meidän hotellihuone ja varsinkin jos vertaa siihen, missä oltiin halli EM-kisoissa sillä Torunissa. Eilen vaikka tosiaan lennolle ehdin, niin sen verran kuitenkin myöhästyin, että niitä Suomi-kamoja en ehtinyt vielä saamaan, niin nyt sitten sain nekin päälle. Tultiin tähän harjoituskentälle tekemään nyt sitten avaustreeniä. Mullakin nyt parin päivän päästä kisa sitten, että samalla tapaa kuin ennen Jyväskylänkin GP:tä mä tein silleen vähän kovemman avaustreenin. Ja sitten siinä on pari päivää välissä sitten ennen sitä kisaa. Kun joskus mä teen silleen ihan niin kuin vaikka edellisenäkin päivänä se avaustreenin vasta tai silleen, että yhdellä välipäivällä vaan. Mutta silleen ainakin kasille on todettu silleen, että se toimii mulle ihan hyvin, että tekee vähän kovemman avaustreenin ja sitten tässä on se parin päivän väliin. No oli ihan noin avaustreeni, että silleen tuntuu niin kaiken kaikkiaan niin sun olemussa tuntuu, että niin kunto on ihan kohdillaan. Että mä tein ton avaustreenin tosiaan tässä nyt aamulla silleen, että kun se kisakin tulee sitten olemaan aamulla, niin sitten siihen samoihin aikoihin. En tiedä onko sillä kuinka paljon merkitystä, mutta se oli tässä nyt kuitenkin ideana. EM-kisat on tosiaan ollut mulla selkeänä päätavoitteena nyt viimeiset 4 vuotta ja 2 vuotta sitten olisi ollut jo mahdollisuus päästä kisoihin, mutta ne kisat peruttiin koronan takia. Mutta mä vlogille sanoinkin silloin, että ei tässä mitään, että tavoite vaan siirtyy sitten 2 vuoden päähän seuraaviin EM-kisoihin. Ja tuntuu kyllä, että siitä hetkestä tää 2 vuotta on kyllä mennyt tosi nopeasti ja tässä nyt ollaan sitten EM-kisoissa, että on kyllä siistiä. Mutta samalla ehkä on silleen vähän just semmoiset ajatukset, mitä mä silloin 2 vuotta sitten ennustinkin, että tavallaan jos silloin pari vuotta sitten mulla oli päätavoitteena nimenomaan päästä EM-kisoihin, niin kyllä nyt tänä vuonna mulla on semmoinen fiilis, että tää kisoihin pääseminen tuntuu vähän semmoiselta ensimmäiseltä osalta tästä mun päätavoitteesta, että kyllä näistä kisoista lähdetään hakemaan paikkaa noilla jatkokierroksilla.
Tässä meni nyt kisapäivän rutiinit vähän uusiksi, kun meillä on nyt torstaina siinä aamu 10 aikoihin tosiaan se kisa, ja jos nyt vertaa kaikkiin muihin kisoihin, mitä tuossa kesällä on, niin ne on niinku ehkä lähempänä sitä iltakymmentä kuin aamu 10, että nyt pitää sitten säätää vähän toi valmistautuminen siinä kisapäivässä sitten tähän aikaisempaan rytmiin, mutta kyllä mä uskon, että se ihan hyvin onnistuu. Lähinnä ehkä ärsyttää se, että pitää herätä niin aikaisin. No niin, se on päivä ennen kisaa ja tehdään ensimmäisenä lähti Kamilan kanssa verkalle ja on Kamilallakin huomenna kisa. Huomenna mennään. Niin, se on 10 vaan alla, että mulla on vähän ehkä herkemmät jalat, mutta... Huomenna on hyvä päivä. Paljon onnea vaan. Tänään oli viimeinen päivä ennen kisaa ja tähän päivään mahtui monenlaista, että ensimmäisenä käytiin siinä aamulla Kamilan kanssa verkalla ja sitten me oltiin tässä päivällä lihashuollon jaloille ja vähän Alaselälle muutenkin ja sitten siinä tuli mediatilaisuutta, annettiin vähän lausuntoa. Yleillekin tuli semmosia kuvattua semmosia pikkuklippejä, jotka tulee sitten TV-lähetykseen. Ja sitten mulla on tässä illalla tulossa vielä semmonen vähän uusi kokeilu, että mulla tulee semmonen mielikuva kautta rentoutusharjoitus. Että katsotaan minkälainen hypnoosi sieltä saadaan oikein aikaiseksi sitten, että se tulee tähän vielä iltaan silleen. Että aika hauska päästä kokeilemaan että mä uskon, että siitä on varmasti kyllä ihan hyötyä myös. Huomenta Urho. Huomenta. Se olisi huoneen 529 kisapäivä. Vitsi miten pimeitä, ei tästä näe yhtään mitään. No ei se haittaa. Kisapäivä se on silti. Ei täällä ole aurinkokaan vielä noussut. Huone numero on 529 ja kello on suurin piirtein saman verran. Se, minkä takia tämä kuva näyttää vähän tämmöiseltä sumuiselta, niin johtuu ihan vaan siitä, että mulla on päässyt tähän kameran linssien alle kosteutta. Ei sille oikein voi mitään tässä vaiheessa tehdä. Tää nyt on tämmönen dreamy look nyt sitten tähän aamuun. Tästä löytyy tietenkin kisapäivän shampoo. Mutta ei nyt olla suikussa liikaa tällä puhelimella, jos niin kerta muutenkin on päässyt vähän kosteutta. Eilen tosiaan oli se semmonen NS hypnoosi tai mielikuvaharjoitus tai rentoutusharjoitus tai miksi nyt haluaa sitten sanoa, mutta se oli kyllä niin kiva kokemus silleen, että siinä tavallaan tuli, jos olette käynyt semmoisessa niin perusrentoutusharjoituksessa, tunnet kuinka kätesi rentoutuvat ja hartiasi rentoutuvat. Niin tavallaan semmoinen perusrentoutusharjoitus yhdistettynä sitten siihen, että sitten siinä myös ohjattiin ajatus tavallaan sitten siihen tulevaan kisaan. Kun mulla on semmoinen tavallaan tietynlainen sisäinen puhe, millä mä käyn mielikuvissani läpi sen tulevan kisan, niin mä olin paljon lähettänyt sen etukäteen tavallaan tekstinä. Ja sitten se tuotiin sitten siihen rentoutukseen yhdistettynä. Lähinnä mä lähdinkin siihen vähän silleen, että hauska kokeilla, että miltä se tuntuu. Voi kyllä silleen sanoa, että oli kyllä kiva kokemus tosiaan. Kun mä oon käynyt silleen nyt muutaman kerran muutenkin silleen psyykkisessä valmennuksessa, niin sitten siellä ehkä oivallettiin justiinsa se, että ehkä mikä on ero epäonnistuneen ja onnistuneen kisan välillä, niin niissä monesti saattaa olla se ero, että siinä epäonnistuneen kisassa se mielikuva sitä kisasta ei ole käyty niin vahvasti läpi. Toivottavasti tämä jossain vaiheessa lähtisi tämä kosteus täältä linssiä alta, koska muuten on koko loppuvlogi tämmöisellä dreamy-filterillä, mutta koittakaa kestää. Nyt sitten olisi aika lähteä verryttelemään. On kyllä semmonen jotenkin ihan mahtava fiilis. Jännittää tosi paljon, mutta se on jotenkin semmonen, tulee semmoisena tosi innostuksen tunteena tähän kroppaan. Että on semmonen yes, nyt pääsee näyttämään, että ei mitään, mä lähden verryttelemään ja see you on the other side.
sehän on vlogin virallinen kisaraportti. Joo, siinä aika paljon on ajatuksia nyt tossa kisan jäljiltä. Onhan tohon lopputulokseen niin pettynyt. Kyllä sitä välieräpaikkaa kovasti lähti hakemaan, mutta kuitenkin semmonen fiilis, että itse juoksuun on kovinkaan pettynyt. Hirveästi ei jäänyt semmosia juttuja, mitä olisin tehnyt toisin tossa. Lähdön sai otettua hyvin. Toisen 200 aikana tunsi, että okei, nyt vauhti hidastuu. Viimeinen 300 kun lähti, niin lähdin tekemään sitä omaa movia, niin ehkä siinä oli niinku ainoa semmonen paikka, että mä tavallaan siirryin vähän ulommas ja lähdin niin kuin, että nyt mä lähden ohittamaan porukkaa. Mut sitten kun mä huomasin, että nyt mä en saakaan ohitettua ketään, niin sit mä aika nopeasti heti vaan palasin sinne sisaradalle. Ja se siinä tavallaan ehkä käytti vähän yhden kortin siinä kohti sitten siinä juoksussa, että olisi ollut parempi, kun olisi suoraan vaan koko ajan pysynyt siinä sisäradalla, mutta takasuora tultiin jo valmiiksi kovaa, että mä olin miettinyt silleen, että jos siinä olisi vielä tullut kovempaa, mutta en mä niin usko, että siinä olisi hirveästi ollut mitään tehtävissä, vaikka olisi siinäkin puskenut vaan väkisin sitten vielä kovempaa, että tolleen mä sain niinku sen hyvin niinku tulemaan sen loppuun ja nyt voi olla niinku iloinen, että se loppusuora tuli kanssa niin vahvasti sitten, että vähän semmonen tyhjä fiilis tavallaan kaikkensa antoja. Ei voi oikein muuta sanoa, että se ei vaan nyt tänään riittänyt, että koska tuntui myös siltä, että sai myös annettua kaikkensa sitten, mutta tästä sai kyllä nyt siis silleen arvokasta kokemusta ja tuntuu, että tästä oppi taas tosi paljon tästä kisasta. Se oli niinku kiva huomata, että kun aseteltiin sinne kentälle, niin mä kyllä nautin sitä hetkestä tosi paljon. Et siinä oli kyllä kiva olla siellä kentällä. Et seuraavia arvokisoja kohti sitten. Tälläkin kaudella on vielä startteja edellä. Niin. Nyt alkaa näyttää vähän puhelimen näytössäkin, että alkaa tulee tuosta kosteusvauriosta vähän häikkää. Tästä lähtee pelastusoperaatiot, mä käyn kaupasta hakemaan vähän riisiä ja jospa se vähän tätä sentään pelastaisi. Kato, täältähän löytyy EM-finaalisti. Joo. Kuvaile sitä sun olotilaa nyt niin kuin adrenaliinikrapulaa. Ei tiedä, onko väsy vai paha olo vai jotain siitä välistä. Se on kuullut hirveä latauskisa ja sit kun se laskee, niin sit ollaan hetken aikaa poissa pelistä. Mut kestävyysjoukosta ei saanut kyllä tämmöstä fiilistä. Kappaa niin hapoilla ja väsynyt siitä suorituksista. Niin se tulee vähän eri tavalla se kisakrapula sitten. Joo, siinä tulee myös ihan niin kuin yhdisti paha olo. Niin. Se ei ole pelkästään henkisestä latautumasta johtuvaa se paha olo. Katsotaan miten mä saan tämän puhelimen pelastettua. Sitten maksaa. No niin. Katsotaan kuinka täällä pärjällään. Ei nyt hirveän hyvältä näytä. Mun sisko Minttu on Sullilla töissä ja se tuli tänne Müncheniin kanssa ja sillä oli sitten 2 puhelinta mukana, kun sillä on tavallaan työpuhelin ja sitten sen oma puhelin, niin mä sain niistä toisen nyt sitten käyttöön. Kaikki New Balance tiimiurheilijat on yleensä saanut antaa arvokisossa semmoisen pienen tuotepaketin sitten vähän niin kuin kiitoksena New Balancelta, niin nyt tultiin tänne sitten hakemaan omaa pakkausta. Katsotaan mitä sinne laittaa. Kärjessä puolestaan Osama Ala, sitten Abdelvahed. Raitanen edelleen kärkiryhmässä. Kova veto.
Yleisö alkaa kohista. Abdelvahed nousee kolmanneksi. Nousee Abdelvahdin edelleen Raitasella. Soglami vetää. Abdelvahed kakkosena. Raitanen kolmantena. Matkaa maaliin 300 metriä. Raitasen ilme kiristyy, mutta siinä on edelleen rentoutta tuossa juoksussa. Raitanen nousee haastamaan kärkipaikkaa. Abdelvahed kärkeen. Raitanen kärkeen! Raitanen kärkeen! 200 metriä matkaa maaliin. Kyllä! Vesiestö! Ja nyt annan mennä Jukka! Italialaiset kittereillä. Raitanen selvittää sen! Tuolla jäljellä. Raitanen johtaa! Voitte menossa Euroopan mestaruuteen! Raitanen kiristää! Viimeinen kuivaiste! Siitä yli! Raitanen johtaa! On juoksensa Euroopan mestaruuteen! Tuollainen kestävyysjuoksija on Euroopan paras! Topi Raitanen! EM-kultaa! Topi Raitanen on Euroopan mestari! 8.21! 80! Kaiut siitä Kalevan kisojen loppuajasta! Ai että! Topi Raitanen ottaa kultaa! Abdelvahed kakkonen ja Italiaan myös bronssi. Jukka Keskisalo 2006 Euroopan mestari ja 2022 nyt se kamera pysähtyy tähän mieheen. Eikä tarvi pois siitä lähteä. Topi Raitanen on Euroopan mestari. No niin, kello käy. Meillä on tuore Euroopan mestari täällä kohta tuossa hotellille ja me koitetaan jokinlaista tervetuliaiskomitea tänne saada värkättyä. Ideat on vähissä, mutta koitetaan nyt jotain saada tehtyä. Poiko, pizza, tuli räppit, takka, Ei oo sitä. Topi Raitanen tässä. Tiedän, että media haluaa nyt kommentteja paljon. J-Net Filmsille on aina aikaa. Joo, no niin, loistavaa. Miltä nyt tuntuu? Onko jotain kommentoitavaa tähän väliin? No siis klassinen kysymys ja klassinen vastaus. Hyvältä se tuntuu, että lähdettiin tekemään omaa juoksua ja katsotaan mikä lopputulos oli. Lopputulos oli tällä kerralla kultainen. Näytetään nyt vähän sitä mitalia sieltä. Ai että. Se on tämmönen kolmio, oikein oma nimi taustalla ja muuta. Että se on niinku, saanut sen kaiverrettukin. Tää on niinku minun mitalli, eikä kenenkään muu. Ai että. Ei mitään. Oli kiitos. Kyllä helvetin hyvä juoksu. Ei muuta kuin me jatketaan ensi talvena kyllä grindaamista ja nähdään seuraavissa vlogeissa. Juoksu kuin Jukalla. Aivan sama juoksu. Oli hieno reissu EM-kisoihin, vaikka toki harmittaa se, että omat kisat jäi siihen alkueriin, mutta tää oli kyllä arvokas kokemus silleen, että tästä on hyvä jatkaa niinku eteenpäin. Saksan yleisurheiluyleisö oli aivan loistava. Siinä niinku yleisö eli tosi hyvin mukana niissä kisoissa. Meillä oli joukkueessa kanssa semmoinen tosi hyvä ryhmähenki, että tuntui, että tämmöisessä reissussa nimenomaan korostuu se, että vaikka ollaan yksilöurheilijoita, niin tämmöisiin reissuihin lähdetään kuitenkin nimenomaan joukkueena. Että tosi hyvin oli semmoinen, että kaikki tsemppaa toisiaan ja kaikki tukee toisiaan. Ja eipä tästä voi jättää mainitsematta sitä, että miten hienoa se on, että Suomeen tuli oikeasti 4 mitalia näistä kisoista. Että joo, paina tykkäys, tilaa kanava. Nähdään seuraavassa vlogissa.